Arachnonitsi. Kirjoittanut Vumpalouksa. Lukijana Apsu Apustaja. Luku 1. Tähdenlentno. Tunsin huknuvani. Yritin epätoivoisesti pyritsellä kohti valoa, mutta jäsemeni olivat kymmälän kangistamat ja totelivat laiksasti. Anteeksi. Keuhkoni olivat halkea maislillaan. Äkkiä pääni oli vedenpinnan yläpuolella, mutta vain hetken. Kymmäviima löi vatsen kasvojani. Anteeksi, kova yksä. Ehin juuri haukkoa henkeä ennen kuin jäättävä aalto painoi minun takaisin syvyyksiin. Hörppäsin vahingossa suullisen meivettä. Anteeksi. En ketsäisi enää kauaa, ellen pääsisi pian kuivalle maalle, olisi niin kuollut. Tumna vaajo lipui yläpuolellani. Laiva, kuulin veden kohinan läpi huuttoja. Hukkuva vedesnä, tuokkaa köyttä, vetäkää hänen ylös. Silmissäni alkoi pimetä, mutta tunsin miten joki kietoutunut käsivarsin alle ja kiristyi rintamni ja kainaloitani vasten. Yksin ja oksensin suolavettä. Olin niin pahatsi kommessa, että pytsyn hädintuksi liikkumina. Taivas oli valknoinen ja sietämättömän kiikas, mutta yläpuolellani näilyi ihmishammoja sekä jotain suurta vaaleaa ja kavraista. Jäkäli. Puhuttu, että täällä ei apusteta. Ai. Vielä tarvitsisi kivipaskaa. Sä olet nöyryntänyt istes. Minä olen nöyryttänyt itteni. Saatana huoran pönikka.